Siinä se kynä hyppii. Joo. Magneettinen on. Tämä on magneettikynä ja ollaan tämmöisellä kalliopaljastumalla Aijalan lähellä Kiskossa. Kerropa Janne, että mitä tässä näkyy? No tässä näkyy tämmöinen raitainen rautamuodostuma, joka on arviolta 1900-1880 miljoonaa vuotta vanha. Että semmoinen parinkymmenen miljoonan vuoden heitto kuitenkin, ettei ihan tarkkaan. Kyllä, siinä se on. Ja nämä on niin kuin kemiallisia sedimenttejä. Ja tässä sulla, missä sulla pomppi, se oli tämmöinen hyvin magnetiittirikas kerros. Ja sitten vuorottelee sitten tämmöisten kvartsirikkaiden kerrosten kanssa, mitkä sitten on vähemmän magneettisia. Ja nämä on paksuudeltaan tämmöisiä puolesta pari metriä. Ja tämä syntyhistoria on semmoinen, että siellä on aikoinaan mennyt tämmöinen sedimentti niin kuin ryttyyn tarpeeksi monta kertaa, niin nyt se on vähän niin kuin pystylustana tässä näkyvissä. Kyllä, että alun perin merelle se meren alle kerrostuneita, saostuneita kemillisiä sedimenttejä, jotka sitten, mitä me nyt nähdään, niin on monenlaisen deformaation läpikäynyt ja myös metamorfoosi. Että joo, kiitos tästä tulkinnasta. Että tämmöinen äkkinäinen olisi vaan sanonut, että siinä on vähän kallio, josta on sammalta lähtenyt pois. Kyllä näin. Joo, kallio kertoo.